Remo täällä ja ajattelin, että nyt olisi aika näyttää mun hullut skillsit Sly kolmosessa sen varashaasteessa. Tosin kyseessä on aika helppo peli, aika helpot haasteet, mutta peli itsessään on niin legendaarinen, että ne kannattaa hoitaa. Mä itsessään sen tarinan hoidin alta pois jo joku aika sitten ja mietin, että en mä nyt sitä uudestaan ala kattelee nyt ainakaan näissä videoissa vuonna 2016 ainakaan. Jotenka, kun tästä painetaan start-näppäin, niin mäpäs lähen vähän kattelemaan, että pystyisinkö mä hoitelemaan nämä kaikki varashaasteet kaikista kuudesta jaksosta aika nopealla tahdilla. 57% kattoo, että kuinka kauan tässä menee. Tässä pelissä on yli 40 haastetta, ja vaikka toiset niistä on vaikeampi kuin toiset, niin loppujen lopuksi ne pitäisi kyllä hoidella aika nopealla tahdilla tästä. Kun katsoo näitä, että miten täällä oikein mennytkään. Tietysti eri jaksoissa on enemmän haasteita kuin muissa. Yksi olennainen idea tässä on myös se, että mä pystyisin voittamaan itseni, voittamaan nuoremman itseni vuosien takaa, koska mä otin muutaman screenshotin tuolta PS2:lta ja niiden haasteista. Siinä on niitä aikarajoja ja ennätyksiä sun muita tämmösiä. Niin jos pystyis lyömään niitä niinku edes muutaman, koska vire nyt on mitä on tällä hetkellä, niin kyllä sen pitäisi riittää näitten läpäsemiseen. Joo. Mutta se, että kun tässä on näitä aikarajoja ja sun ne muita ennätyksiä, niin riittääkö se siihen, miten mä hoidin ne silloin PS2:lla? Joten sitä lähdetään kattelemaan ensimmäiseen haasteeseen kanali takaa. Ja tässä ei ole mitään aikarajaa, tässä ei ole mitään, vaan tää on vaan täyttä mätkimistä alusta loppuun lähtökohtaisesti. Loppujen lopuksi tän hoitamisessa ei mitään ihmeellisyyksiä vaadita. Tää on mun mielestä varmaan yksi helpoimmista näistä kaikista haasteista, mutta se on vaan ihan ymmärrettävä siinä, kun tää oli tää ykkösjakso. Niin ykkösjaksossa nämä sekä haasteet että sitten kaikki tehtävät sun muut, niin oli vähän tavallista helpompia. Ja tässähän, kun ei ole tuolla heltillä mitään väliä oikeastaan, paitsi että ainoa haastehan tässä oli se, että on vaan puolet kokonaisheltistä käytössä tässä haasteessa, niin silti se ei paljon vaikuta just sen takia, koska tämä on vaan niin helppo, että osumia voisi ottaa vaikka kuin paljon tätä enemmänkin tässä. Mutta ihan vaan hyvän pelin vuoksi niitä nyt kannattaa väistellä tässä niin hyvin kuin pystyy. Ja se oli siinä. Oho, olipa aika nopeeta. Ja soitaan kaikki ykkösellä, niin sitten on kyllä ihme juttu. Ilmalento. Tuo kaikki tervävarastot ennen kuin aika loppuu. Tässä on aikaraja. Paras aika tässä tuli PS2:lla 13787. Se oli älykkäs. Aha. Tää Sly kolmosen pallomuoto, niin tämähän on ihan boloksia, mutta ne halus kai tulla takas sen, mikä oli tuolla Sly ykkösessä. Sinähän pystyi pyörimään. Ja tälläkin pystyy pyöriin nopeasti, jos painaa sitä neljönäppäintä. Mutta tämähän oli vähän tämmönen nyt taas. Ei oo totta, epäonnistuin. Joo, kuollaan. Oh shit. Se on kyllä tossa, pitää osua just tasan siihen keskelle, koska muuten niin se on kyllä siinä. Tässä ei niitä uusita mahdollisuuksia saa, jos vähän niinku feilaa tän. Tässä on vähän niin hidastuu tää homma, jos ei voinut ottaa riskiä, että olisi mennyt suoraan päin. Se seuraava oli. Kun tässä on näitä ylä- ja alamäkiä, niin tää on aika paha. Koska se vaikuttaa aina tähän. Pystyisikö hyppää tuon koko... Joo, suorita rauhallista reittiä. Mä huomasin, että kun mä epäonnistuin tässä, tai siis no, lähti nuo kaikki liike-energia, putoamisenergia katosi multa, niin toi aikakin alkoi juoksemaan tuolla mahdollisimman nopeasti. Eiku hetkinen, tuleeko se aika niinku siitä,
Joo, aika menee näköjään heti täyteen, kun osuu yhteen tervatynnyriin. Mä en edes tiennytkään. Tai no, en muistanut. Tää on kyllä hirveetä X-rynkytystä tää koko meininki tällä pallomeiningillä. Vaikea kuvitella, että se oikeesti olisi joku 1.37. Et siihen pystyis pääsemään, niin eh. Aha. Ei kyllä usko millään, että tohon pystyis pääsee tohon 1.37 täällä tätä menoa. Joo, kyllä kestää vielä yhden hypyn. Ja se oli siinä. 1.50, 13 sekuntia hitaampi. Ei mitään mahdollisuuksia. Tornikeikka. Tähänhän on pieniä oikoteitä, jos tiedätte mitä tarkoitan. Pitää katsoa vähän näitä tehostimia ensin, että... Select. Joo. Ei päässyt kuollaan. Normaalia reittiä ei kannata edes yrittää, jos haluaa vetää hullua aikaa tästä, koska tästähän pääsee villillä loikalla aika nopealla tahdilla heti tohon yhdelle kielekkeelle tossa. Et saa kuolla, oi voi. Ja näin, ja game is on. Again. Oi että, pisti paremmaksi. 18.90 oli siellä paras. 10 sadasosalla parannus kaikkien aikojen omaa parhaaseen. Tai no itse asiassa mä nyt en tiedä sitä kaikkien aikojen parasta just sen takia niin kuin omalta osaltani, koska PS2:lla nyt ei ole kaikkia muistikortteja ja tuloksia tallella siellä. Kerran 20 kolikkoa. Paljon tässä oli? No tää on itsessään yksi näistä kaikista tylsimmistä haasteista, mitä tuossa näkyy 32. PS2:lla, kun tässä tietää, mihin se Octavio on menossa, niin sinänsä pystyy hakkaamaan niitä antenneja siitä matkan varrelta, ja varsinkin kun on rakettikengät, niin tuskin on mitään vaikeuksia kerätä niitä. Itse asiassa tosta olisi voinut saada jonkun arvoesineenkin. Vitsi, siitähän niinku saisi saman tien joku hirveen kasa. No antenni. 3 lisää. Ai tuosta ei saa mitään. Mä kostan tän sulle! Sinä ole vaatkalla hautaasi! Oho, 20 täynnä. Joo. Täällä on kyllä vielä lisää. Oh shit, oh shit. En menettänyt matkassa sitä. Olin riittävän nopea. No, menet suoraan reittiin. 26, okei. Okay. Sitten seuraava. Tää on paha. Mä en muista, että... Tässä on yksi semmonen keino, millä tän pystyy vetämään tosi nopeasti. Se on se tartuntakamera, te tiedätte tän. Paras aika 30-60 PS2, vaikka tässä on lähtökohtaisesti melkein minuuttia aikaa, joku 57 tai 58 sekuntia. Mut muistaakseni siis, ekaks katsotaan selektistä, että missä mulla on tartuntakamera. Älykkönen, elikkä mennään tähän päälle. Ja sitten... Kovia, tarvitaan ehkä lisää pommia. Kaksikin 64. Brutaala. 10 sekunnilla parempi kuin... Okei, okay, seuraava. Octavian kanalihasta. Paljon tässä oli aika. PS2 paras. 48.67. Okei. Okay. 4 vaan pohjassa.
Ja tässä nyt kun ei ole, on täydet heltit, niin kannattaa kyllä tuhlata sitä. Varsinkin tässä, kun se pudottelee noita pommeja. Ja noilla olisi väliä. Melkein koittaa vaan ampua sitä mahdollisimman nopeasti. Tosin tossa meni jo melkein puolet heltistä, että tosin vähän kattella. Aha, ylikuu meni. Joo, kyllä mä sit kohta saan. Oho! Nyt pitää vähän kattoo. Vähän ikinä menettänyt noin paljon heltiä. Tuossa 52-32 ei kyllä ihan päässyt siihen. Muutamalla sekunnilla jäi. Eipä siitä. Viimeinen linnake. Sai kolmasosa niin helpot nää boss battlet, kyllä täytyy sanoa tässä. Mutta tää itsessään, niin kyllä tää nyt jonkun verran kestää. Mutta suurin osa ajastahan tässä menee siihen, kun matkaa paikasta toiseen. 1-5-1-5-1. Paras tulos PS2:lla. Onko täällä mitään semmoista, mitä voisi käyttää hyödyksi tossa? Kun mä en oo ikinä oikein exploitanut tätä tehtävää. Aikalukko on varmaan aika tehokas, sanoisin. Tää raivosyöksy ei varmaan toimi ollenkaan siinä. Jotenka vaihdetaan tolleen noin. Eiku hetkinen, mulla on se älykkönen rikki. Okei. Okay. Hän on nopea. Johdata hänet tervaaltaaseen, eiköhän se hidastaa. Juu. Se tekee vaan tota liikettä, niin pitää vaan mennä vähän eri suuntaan. Oho, mitäs mä oikein tein tossa? En kyllä tarkoittanut painaa tota. Tuus tänne vielä. Nopea. Tämä on tyhjä. Avaan toisen venttiilin. Vielä ehtii. Tuus keskelle nyt lopeesti. Jahas. Aha. Tule tänne, niin vapautan tervan. Toi älykkönen menee mulla koko ajan päälle, vaikka mä en edes paina sitä. Mihin se katos? Mitä? Mitä? En ymmärrä. Nyt pallo liikkeelle töitä. Pöri, nuo pumput ovat tyhjiä. Mä näin lisää venttiilejä poliisiasemalla. Seuraa mua sinne päin. Se oli rakkos. Okei. Sitten vaan 4 rynkytystä. Tässä ei pitäisi mennä niin pitkään. Nyt kun mulla on toi sininen päällä, niin... Joo. Kyllähän täältä nytten... Pitäisi päästä mahdollisimman nopeasti tänne. Ja mä pääsenkin. Teillä on enemmän tervaa, mutta minä en enää säästele. Kuunnelkaa kuolevan lauluanne. Möri ei osaa laulaa, mutta tuntee oman... Harvoin näissä varashaasteissa on näitä animaatioita. Ole hiljaa ja kuole! Oh shit. Tää on kyllä hirvittävää. Pitää hakata kyllä ihan puhki ennen kuin se pääsee laulamaan. Tämä venttiili on tyhjä. Mä avataan. Juokse nyt tänne nopea. Okei. Ei sillä heltillä niin väliä, vaan sillä nopeudella ja tekniikalla. Joo, seuraavasta lähtee. Tuu nyt tänne. Noin. 1-5-9-5-1. Alle 2 minuuttia kuitenkin. Täältä on vielä yksi, täältä ykkösjaksossa on tää aarejahti. Mä muistan tää aarejahdin melkein ulkoa, että kuitenkin niin lähtökohtaisesti helppoa. Tietää niinku, että mihin suuntaan pitäisi mennä ja melkeinpä. Se lähtee tästä, elikkä pitää laittaa tonne. Varoimaa tuskin tarvii tässä aarekartta L1 vaan. Ja matkataan. Mä en edes kattonut sitä vihjettä, no vois kyllä kattoa. Keskellä vetisintä ansaa suurin kellokasvo edessä alkaa urhean polku, ja tuolla se kello on. Näkyy tuolla jo. Let's go there fast, aha. Shit. Kuin tuulessa, Italian lippu. Mitä? Ai tuollako? Täh. Tossa on ne liput on. Ai poispäin. Joo. Lue se viesti ensin.
No niin, ei tonne. Sitten tonne. Ei nyt ehtinyt ihan kylläkään. Joo. Pois mun tieltä. Tonne menee. No eikö? Oliko se tonne vai? Kävele rannalla olevan tornin luota. Tonne. Ja valmis. Näin. Siinä oli eka jaksonne kaikkineen päivineen. Mennään takas sitten kakkosjakson haasteita odotellessa. Yhtäkkiä se oli 63%. 75 ja 100 tuli ne trofit. Läpäisen kalliokiipeilyrataa aikarajan sisällä. Mikäs tässä oli? PS2:lla paras aika 10748. Se on kyllä aika kova 10748. Kyllä tää kuitenkin hoituu. Muistaakseni 10748 kohdalla suunnilleen puolet kaikesta ajasta jäljellä vielä siinä vaiheessa. Ja tehostimet taas vaihteeksi. Mitä tässä tarvii? Nää on ne parhaimmat. Rakettikengät ja viililoikka. Ja tästä rata lähtee. Oho, tossa meni varmaan sekunti. Sitten tulee pieni animaatio. Ja tästä näin mennään. Sulla on arvoisin, vai kiinnosta. Rakettikengillä eteenpäin vaan. Oho, mistä toi tuli? Mä en kyllä painanut kolmioon. Juu. No mitä? Ai jaa, tästä piti vaan mennä läpi. Niinkö? Aha. Ja sitten rakettikengillä loppuun. 1.18.87. Vaikka mä tein jotain tommosia pieniä hölmöilyjä siinä matkalla, niin silti... Okei, 11 sekuntia myöhässä. Ei ihan lähellekään. Tässä on jotain ihmeellistä. Mä en jotenkin tiedä, että miten tässä oikeesti pystyy vetämään yhtään nopeammin. 03.764. Okei, katsotaan. Kyllä se pomppasee tosta. Ja tässä vaan, kun mä en tiedä, että miten tässä oikein pääsis yhtään sen nopeammin eteenpäin. Aha, se oli siinä. Et saa vahingoittua. Eli pitääks tää vetää ihan stealthinä? No totta kai, this is a stealth game. Vähän rajaa niitten rakettikenkien kanssa. Tää ei vaan onnistu niitten kanssa. Älä nyt paina sitä L2 tässä kohtaa. Älä. Korkeintaan. Okei, joo, hyvältä näyttää. Mä en tykkää ryövätä luontoa, mutta nämä luolat ovat täynnä opaleja. Mä ymmärrän, miksi täällä on kaivosmiehiä. Oh shit, se onnistui. Oi, 3950, no. Ei ollut kyllä PS2 verranen, mutta toimi. Seuraava. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Pitää vaan tappaa kaikki vartijat, jotka osuu tielle tässä. Ja siinä vaan oikeastaan se. Ja te tiedätte, mitä mä käytän. Hyppyhyökkäys taso 1 on vaan niin äärettömän tehokas tässä. Samoin kaikki villit, loikat sun muut. Mä en vaan näe täällä mitään. Mm.
Okei. Mä pysähdyn tähän ja käytän villiä loikkaa. Ennemmin. Vaan yksi vartija jäljellä. 11/12. Elikkä vaan yksi hyppyhyökkäyskö enää? Oho. 13? Miksei tässä ole tuota aikaa? Miksei siinä ole sitä parasta aikaa sitten? En ymmärrä. Mutta miten tässä edes pysty saamaan ton 13? Tää. Poran kiipeäminen, okei. Okay. Mikäs täällä on paras aika? Semmonen kuin 18.87. Tässäkin on taas huikeet todennäköiset epäonnistumisen. Pitää ekaksi löytää. Muistaakseni tässä pitää mennä vasemmalle hieman. Ja tässä pitää odottaa kärsivällisesti. Hetki. Ja sitten kun tullaan tähän, niin tässä joko kaikki tai ei mitään. Aha, okei. Okay. Mitä jos vaikka keikka suoritettukin joskus tuohon? Meni jo. Noi. 19.12. No, semmoset 30. Sitä parasta ajasta ei haittaa. Vartijan vaihto. Tää on semmonen, mikä vaatii aikaa, jos tässä haluaa päästä huipputuloksiin. Mutta siis, joo, kyllähän tässä nyt jos aikaa riittää, niin pääsee vaikka mihin. Kyllä muuta löytyy. Paras tulos 14 PS2, mutta ehkä nyt tällä kertaa se 5 riittää. Kun ei saa koskea maahan, niin tässä tärkeintä on just nimenomaan se, että katsoo ne vartijat silleen, että ne menee rinnakkain. Kun siirtyy toisesta vartijasta toiseen, koska muuten ne törmää toiseensa ja sitten häviää haaste. Noin kaukaa, kato, se otti se ympyrän sieltä haltuun. Nyt vasta yksi. Täällä pitäisi olla kasavartijoita, että yleensä tässä suunnassa tuolla on katolla yksi. Okei. Nyt on 3 jo. Ei tätä voi... Noniin, 4. Ja siitä 5, jos tämä luistelulinja, hehe. Noniin, nyt on 5. Tää oli tässä. Näin. Seuraavaan. Pikaottelu. Tässä ei ole mitään muuta kuin että suoritusmerkintä. Ja ne tulee aika lujaa sieltä. Vartijoita tulee ihan hirveä kasa päin tuolta. Taas tästä ensin. Tää on niin kaukana, että sitä ei edes tarvitse käyttää just sen takia, koska noita tulee vaan niin paljon. Tässä kyllä pitää olla tarkkana, koska niitä tulee vaan niin paljon. Sitten tää kestääkin jonkin aikaa. Mä en itse asiassa ole ikinä tutkinut, että kuinka kauan tää tarkalleen kestää. Mutta kuitenkin. Sitten jos näyttää tulevan paha tilanne, niin voi punottaa vain Dyniksen kaikkien noitten niskaa. Tai jos heitän hutikutia tai vastaavaa. Paljon vartijoita. Ai enää yksi jäljellä. Okei, tämähän menee nopeasti. No tämähän on niinku pikaottelu, paitsi että hirveä kasa. Tuo tulee 2 kerralla. Otetaan tosta. Kannattaa, jos tulee 2 kerralla, niin sitten vetää se dynis päähän. Tulee taas 2 kerralla. No niin, nyt kaikki pulppuavat. Mahtavaa pojan. Nyt kun öljykaivot ovat päällä, voimme aloittaa vaiheen 2. Ja se olikin viimeinen. No damage. Sanoisin näin. Täydellinen suoritus siitä. Seuraavaan. Taistelua kovin panoksin. Möris Laiventikä on suuren aika röötettuun taisteluun. Paljon tässä oli paras tulos. Tässähän on taas ideaalia vaan tappaa kaikki vastustajat mahdollisimman nopeasti. Jotenka 2.24.6. Tämä on yksi pisimmistä haasteista.
ensimmäisenä kai Bentley. Mitäs mä teen? Jaa. No siis, tää on vaan tätä mätkimistä tässä. Koska, ai, noin nopea vaihdos. Äkkiä siirry pois, se hyppää se kengurun päälle. No. Mitä mä teen? Hyppyäkkäys taso 1. Kyllä. Joo. Tällä hoidellaan kaikki mahdolliset. Hyppyäkkäys taso 1 on niin ylivoimainen, että siis ei mitään. Vaikka siinä saa muutaman osuman, niin silti se on niin ylivoimainen. Ja sit kun tulee möri, niin tämähän menee tosi helpoksi. Katsotaan, missä on porukkaa. Täällä on kaksi. Noin, siitä kaksi kerralla. Oliko mun jotain muuta hauskaa täällä? No, aikalukko on aika brutal. Joo. Noin. Kai se meneekin silleen, että mörillä pitää myös tappaa eniten näitä. Täällä on varmaan ihan luonnollista vaan. Okei. Tuolla. Noin, kaksi siitä kerralla. Mikä tulikin siinä? Paljastus meni 209. Noniin, paras. Aika mun osalta kyllä. Alle 20, edellinen oli 220. Ja sitten kerran 100 kolikkoa jo torjuessa se varten, että tääkin on semmonen, että jos tässä oikeesti haluaa kuluttaa aikaa, niin tässä pystyy saamaan huikeita tuloksia irti. Jos mulla on 127. Eipä sitä tarvii sen enempää. Mätkiminen mörillä siis jatkuu. Otetaan ensin ne kolikot ja sitten vasta syötellään. Hei, tältä jätkältään saa rahaa, kattokaa nyt. Hoi! Voisi katsoa miettiä, että onko näillä jätkillä arvoisin, jos ei oo, niin sitten... Noin. Heitetään seuraavaa. Tuhoheitto on kyllä aika brutaali. Paljon mulla vasta 29/30. Enkö mä siitä arvoisin, että saanut mitään? No. Ei sitä rahaa pitäisi niinku tulla tässä niinku mukana jo. No ei kai sitten. Hei. Täällä on arvoesine. Enkö mä oikeesti saa tästä mitään, vaikka mä ryöstän tän? 39. Rahassa ei tullut mitään. Joo, tiedän. Bentley, hei, tutoriaalit seis. Mä oon nähty. Tollakin olisi arvoesine. No, olisihan se vähän huijausta, jos ne laskettais. Te olis taas vaikka... tämmönen. Kohta on 100 jo. No niin, vois alkaa heittelee noita. Joo, ei pois tietä, kun
ohjaimet reagoivat niin hitaasti. Eikö tämä reagoi tarpeeksi nopeasti sen suhteen, että mitä mä haluan tehdä? Painaa ympyränäppäintä ja nostaa ne ilmaan. Maistuiko hyvä? Luonko pikkuisella nälkä? Joo, miten olisi? Kuulkaa sit hei. Aikalukko on aika OP tässä. Aha, ei se halua enää noita. Se oli siinä. 119. Selvä. Seuraava. Okei. Paljon tässä on paras aika? Semmonen kuin 02568. Alle 26 sekuntia. Okei. Taas on rakettikengille ja viljille oikealle käyttöä. Jos olisi megahyppy, niin se olisi ihan OP, mutta tässä Sly Collectionissa ei kai ole mitään koodia, millä se saisi aikaiseksi. Täältä tullaan. Olisi voinut vetää vielä vähän nopeammin kyllä ton toisen puolen. Mahtavaa, Sly! Naamiota pitelee enää yksi pinike! Oh, oh. Vielä ei peli ole menetetty. No, se oli aika nopea. Paljon tulee ajaksi? Alle 26 sekuntia. 27.10. No, ei se nyt kauhean huonoa, mutta parempiakin on nähty. Erämaan aareat. Taas vähän karttahommia. Mitäs tän muistaa? Aloita matkasi kohti aaretta Kurun vankilan portaalta. Aha, tässä menee taas. No se on tuolla noin, jotenka... Noniin, nyt ne ohjaimet taas kuntoon. Tiesi, että siinä oli joku kattomassa. Mä pääsen tonne ylös tosta noin nopeasti. Tästä näin. Okei. Eikö se pitänyt ottaa just niinku tasan tästä? Muistaakseni. Tonne. Eiku hetkinen. Korkeuksiin kohaavaa. Tuolla noin. Limonaanin tuoksu. Tuolla noin. Noin, tonne muistaakseni. Joo. Sitten tonne. Näin. Ja sitten neljä. Ei, nyt oli väärä suunta. Tonne noin. 8 tonne. Valmis. Siinä oli ekat 2. Jaksoa niiden haasteet 3. Odottaa. Ja täällä on taas oikotiehaaste. Linnan huipun valloitus. Tässä normaalisti pitäisi kulua aika kauankin aikaa, mutta täällä on taas oikoteita valittavina, koska on villi loikka. Tästä oli aika paras aika 25.86, eli jälleen alle sen 26 sekuntia. Ja rakettikeneet ja villi loikka niin tekee tästäkin tosi helpon. Joten mikä on suunta ensinnäkin? Mä en muista sitä. Okei, se oli tommonen. Jotenka mä lähden tähän suuntaan. Epic fail. En varmaan saa niin. Jotenka tänne näin ja sitten lähetään tähän suuntaan. Noin. No. Hehehe. Aha, epäonnistu kuitenkin. Tänä vuonna me saamme kisailla tosissamme. No kyllähän tän nyt silti saa läpi, että vaikka nyt ei välttämättä parhaimmalla ajalla, niin kuitenkin. 2428. Hetkinen, tämähän oli nopeampi kuin mitä mä ikinä vedin edes. Vaikka mä feilasin tossa. Oho, kummallista. Seuraava kovan aivan korilat kuristanut. Ai kuristanut, en mä nyt tiedä. Ei nyt olla niin brutaaleja.
32. Tää on yksi niitä tylsimmistä haasteista. Pitää vaan tuhota näitä 30 kappaletta. Kun kaikki on pikkuvartiota, niin eihän näissä ole mitään vaikeutta. Häh? Potkuri on siinä, niin... Tässä vaan vähän niinku menee tätä aikaa, kun tätä koittaa hoidella tässä. Koska kovanamaa pitää asua 5 kertaa, niin ehkä nyt olisi hyvä aika painaa tappia. Hakatkaa hänet! Nämä ovet eivät pysy itsestään auki! No niin, mennään taas tänne näin. Rahaakin tulee somasti tässä matkassa. Aha, tää ei oo vielä valmis. Entäs nyt? Juu. Oi, nyt kyllä kuolet. Päälle vaan. Tämä muuri kestää. No eikö sitä kyllä enää kauaa. Ei oo valmis vielä. Pitäis olla jo. Hei, kiitos. Se sattui. Eihän. Mulla on jo 30, eli kaikki on tästä lähtien vaan ekstraa. Mä odotan, että tää on valmis. Ja tosta tulee vielä 34. No eipä tullutkaan. 33 kuitenkin. Seuraa vaan. Turvamurto. Tästä tulee vaan suoritusmerkintä. Tää on kyllä itse asiassa tosi vaikea. Tää on varmaan yksi vaikeimmista haasteista tässä pelissä, ainakin mun mielestä. Kun niitä vaan tulee molemmista suunnista ihan hirveä kasa koko ajan. Ja niinku kattoo kahteen suuntaan koko ajan. Loppuvaiheessa niitä tulee oikeesti koko ajan vaan niinku joka paikasta, niin se on kyllä ihan kamalaa. Sainpa vielä. Ja tää kestääkin, tuntuu kestävän niinku tuskallisen kauankin ikään kuin. Aha, mä oisin voinut käyttää tossa jo kolmio. Tässä mä kyllä käytän. Tässä pitää kyllä oikeesti jo keskittyä pikkuhiljaa. Ai nyt vasta puolet. Joo. Niin hullua keskittymistä koko ajan, että ei mitään rajaa. Juu. Suojellaan, suojellaan. Kuulostaa lohduttavalta. Oi, X:n jouduin kerran käyttää X:ää. Ja tää on samanlainen melkeinpä. Lentokone suojaa kestä paljon vahinkoa suojelesta. Pelkkä suoritusmerkintä. Tää on aika semi-haastavaa tää ohjaus tällä helikopterilla. Kaikista pahin on just se, että ne menee tonne noitten lentokoneiden varjoon. Eka taskulampuvartija, joo. Tää on muuten niinku sama kuin se oikee tehtäväkin, paitsi että niinku... Onks tässä sitten... Niin. Kylläpä sä pääs nopeesti sijoille. Älä nyt ammu sitä vielä. No se ampu jo. Oho. Paikkoja.
Sitten tulee niitä hetkiä, kun kaikki tuntuu menevän ohitse. Mitä tahansa, mitä koukkuja mä vedän täältä. Tankeissa pitää vaan huitoa itteensä edestakaisin niin nopeasti kuin pystyy. Sillä ne hajoaa. Säpä pääsit pitkälle. Niin kuin sinäkin. Jaha. Osumaa tulee. Taskulappu, joo. Aha, tankki. Oikein punas. Otetaan tää ensin. No tekee yllättävän pahaa tuhoa. Se ehtii ampuu ihan kohta ja se ehtii ampuu. Otetaan tää tankki ensin. Tuntuu vähän siltä. Ei oo totta, mä häviin tän haasteen. Yksi osuma, niin se on kyllä siinä. Ja se oli siinä. Ehkä, ei, ehkä vielä on toivoa. Huhhuh, vieläkö tää jatkuu? Vielä jatkuu. Huhhuh, älä mene sinne varjoon. Mitä sä siellä teet? Oi. Käytännössä nolla helteellä oli enää. Oho. Tää on yksi parhaista haasteita tässä pelissä. Vaan pelkkä suoritusmerkintä, mutta silti tää on niin nopea. Tässä pääsee saman tien ampumaan näitä koneita. Ja mitä olisi parempaa kuin tehdä se vaan Toonami-koneella. Muistan koodin ulkoa. Minne sä oot menossa? Okei. Okay. Oi. Pitää väistellä noita. Mä näen sut. Sitten odotellaan seuraava konetta ja se tulee nähtävästi tuolta. Mitä ihmettä? Se osuu muhun vähän. Yhden kerran siis. Nyt tässä vaiheessa alkaa tää taivas olla ihan täynnä noita sinisiä koneita. No niin, siinä meni taas yksi. Uusien löytäminen on tavallista vaikeampaa. Aha. Joku kone päätti tulla yhteen minun kanssani. No, minne se meni? Mulla on 10/12. Tuolla menee yksi. Mitä? Ai, se on 11/12. Hyvä. Vielä yksi. Mistä sen löytäis? Se viimeinen on aina. Aha, tossa se on jo. Vois ratkaista sut Toonamilla. Näin. Seuraavaan haasteeseen, joka on susisyöksy. Kuista vartijat vahingottamatta sutta pahasti. Tästä tulee pelkkä suoritusmerkintä, eli sudella on puoli helttiä. Mistä tää oikein lähtee liikkeelle? Mä en edes muista. Aha, pitää ekaksi mennä. Ottamaan susi haltuun. Näinkin eilen pääsin kohteen silmieni edessä. Tässä on oikeastaan pärjää tosi hyvin, jos vaan pitää tätä neljänäppäintä pohjassa aina kulmien lähellä. Niin se ei törmää mihinkään, kun se vaan hyökkää niitä kulmia päin käytännössä. Niin. Eipä siinä sen ihmeellisempiä. Ja kaikki vartijat on taas näköjään pakomatkalla. Mitä sä teet siinä kulmassa? Noin. Siinä saa sitä helttiä niin paljon. Mä muistan, että jossain vaiheessa mä oon tota helttiä kerännyt aina niin paljon, että mulla oli suunnilleen täydet heltit tällä sudella siinä vaiheessa, kun tää homma päättyi. Elikkä sinänsä tää on haasteena vähän niinku, että mitäs ihmettä meininki. Mä näen sut.
Samoin sut. Ainoa mitä, mistä pitää siis oikeesti pysyä kaukana loppujen lopuksi on se vesi. Koska kuten te tiedätte, niin heti keikka epäonnistuu siitä. Mä näen sut. Turha ottaa niitä helttejä, mitäs niistä nyt on syöty. Suurissa näistä mun saalista koostuu näistä taskulappuvartioista sen takia, koska noi pikkuvartijat on niin törkeen nopeita aina. Mä en tunnu vaan ikinä pääsevän niin edes käsiksi mitenkään, kun ne vaan karkaa mutta koko ajan. Tämäkin varmaan. Ne juoksee niin nopeasti tässä haasteessa. Vielä yksi lentäjä ja se on... Ai yksi enää! Vähän meni nopeasti. Täällä on varmaan taas joku uusi äijä. Ihan varmasti jo. Eikä. No. Ah, siinä on. Noin, se olisi. Sinä teit sen. Onnittelut. Yhden naisen armeijan karmelita pitää kukistaa 15 vartijaa ennen kovanaamaa. Tää on vaan niitä vartijoiden etsimistä, koska kovanaamat itsessään on tosi helppo. Oi, sieltä tuli eka kultatrofi. 75% täynnä. Ja tässä mulla on paras tulos peräti 150 PS2, koska jälleen tää on yksi semmonen haaste, mitä vaan jos kunhan vaan junttaa sitä tarpeeksi, niin kyllä siinä voi saada vaikka 1000 vartijaa, jos haluaa, jos vaan on aikaa siihen. Mistä noi vartijat oikein tulee yhtäkkiä? No tulee joka paikasta. Eikö toi kani kesti 2, mutta kovanaama vaan yhden? Eiku siis taskulampuvartija vaan yhden iskun. Just tota mä tarkoitan. Parhaimmat paikat, mistä niitä vaan niinku tulee oikeesti niitä vartijoita vaan joka paikassa. Älä liiku, Anjouki! Entä voi ymmärtää sinua? Anjouki, hehehehe. Jenkkimeininki. Syöt dynamiittia! Tälle ei pääse mihinkään. No mä pääsen sitten muuten vaan tonne katolle. Totta kai se heittää... Tässä voisi vaan pomppia paikallaan koko loppuajan käytännössä. Noi pommit ei ikinä kato osuisi siihen aikaan, kun karmelita olisi maassa. Niin tässä voisi vaan pomppia ikuisuuksia ja ampua kovanaamaa ilman niinku mitään damagea. Katsotaas vaikka. Joo, mutta mulla tosin on vasta sen vartijamäärä nyt ei ole niin suurenmoinen vielä tässä vaiheessa, niin pitääkö tässä vielä vähän etsiä noita vartijoita. Tosin se on hyvä, että tässä haasteessa niitä käytännössä vaan tulee joka paikasta mua päin, niin se on kyllä hyvä juttu. Sitten toinen paikka, missä käytännössä pääsee kovanaamaan pakoon ilman ongelmia, on toi lennonjohtotornin katto, jos saatatte tietää sen paikan. Miksi muuten tässä ei ole musiikkia? Oho, 15 täynnä. Mennään tänne lennonjohtotornin katolle ja odotellaan, kun kovanaama tulee paikalle, niin se ei pysty heittämään pommeja tänne katolle, kun se on niin huono. Loppuhaaste onkin vaan tätä rynkyttämistä. R1:n rynkytystä. Oho. Tämä ei ollut tarkoitukseni. Kannattaisi paeta. Minä olen tavarajuna ja sinä taatui kiskoilla nukkuvat. Ammu nyt, hei! Ette osu! Ai, siinä meni vielä yksi tuossa matkan varrella. 16 siis. Kukista mustaparoni ennen kuin aika loppuu. Minuutti 16.90. Okei. Okay. Katsotaan, pystyykö parempaa. Jälleen mä en edes tiedä, mitä hyppyhyökkäykset oikeastaan edes vaikuttaa tuohon. On guard! Minä varasin! Aha, heti ekat iskut kotiin.
Noi iskut vaan väistää siis oikeastaan kaikki muut paitsi noi pikaset iskut, niin olennainen osa tässä on se, että pystyy hoitelemaan nämä vartijat niin nopeasti kuin mahdollista. Koska mitä nopeammin ne vartijat hoitelee, niin sitä nopeammin toi musta karni nousee tuolta takaisin ylös. Ja sitä kautta sitten... No, hei tuu tänne. No, ei sitten. Paljon toi vaikuttaa muuten toi, mä en edes tiiä. No ei se vaikuta sen enempää kuin normaalitkaan iskut näköjään. Saisiko apua? Joo, etenee hyvin tällä hetkellä. Toki mä voisin vaan seistä tässä ja huitasta kerran, niin ne lentää silläkin jo ulos tosta. Mut hyppyhyökkäys, kaikki nämä työntöhyökkäykset, niin ne vaan on niin badass, niin nyt vois käyttää enemmän. Aha, mä en edes nähnyt tota. Didn't see that one coming. Ei oo totta, nyt on tiukka paikka. Sillä ei oo mitään helttiä enää. Noin. 1482, yks säälittävää. Meni niinku ikuisuus. No, meni jo kaikkien näköisissä testailussa aikaa muutenkin. Hollannin areahti seuraavaksi. Kuinka nopeasti tällä kertaa? Muistaakseni aloitettiin viemärikannen päältä. Ihan sama missä tässä laji on tässä. Ja se on täällä näin kaukana. No ei siis niin kaukana. Aha. Ennen kuin se tekee mitään, niin painetaan sanoa, en ehtinyt mihinkään. Shit. No, mä tuun täällä niinku hyppyhyökkäyksellä ja saat kone. Tää vaatii hyvää matikkapäätä. Aha. Siihen loppu matikkapää. Se olikin vaan 8. No, se oli aika fail. Minnes tää nyt sitten oikaa? Korkealta oksalta, elikkä linna. Noin. Cooperin lentokoneen juttu koti. No, sehän on aika vaikea katsottavana täältä, mutta otetaan radiokiikari enemmän. Onko se on tossa noin? Niin, ja... Valmis. Vitsi, nää aariahdit on kyllä helppoja. Siinä oli kolmoseksun kaikki haasteet. Nelosjaksossa on itse asiassa muistaakseni kaikista vähiten näistä haasteista. Okei, vitosjaksossakin kai. Vaan 1, 2, 3, 4, 5. Ja tää eka on ainoa, missä on aikaraja. Paras aika PS2, 1, 12, 7, 2. Turha elätellä niitä aikoja. Aha, aika lähti jo käyntiin. Noniin. Ja täältä tullaan alas saakka. Laivan katon. Ei jumala. Saa vahikoittua. Aha. Enpäs tiennytkään. Varmaan tajusin vasta nyt, että se syy, miksi tässä olen epäonnistunut nyt käytännössä 10 kertaa peräkkäin, on se, että mulla oli L1 koko ajan se pallo, ja kun se L1 on rikki, kun se on linkittynyt tuohon jostain syystä tuohon L3-näppäimeen, niin sitten se lisäksi kolmionäppäin on linkittynyt siihen. Ja se on ihan kauheaa. Mä tiedän, missä ne jatkopisteet on, niin painetaan sitten tää homma kasaan. Ei se vaan kun se yhden täydellisen onnistumisen ja sit se on siinä. Keskittyminen ei saa herpaantua. Tämä on osoittautunut yllättävän haastavaksi tällä rikkinäisellä ohjaimella.
tiedän tällä hetkellä minne mennä, niin... Tuskin tämä nyt niin vaikeaa pitäisi olla. Älä mene liian lähelle sitä seinämää, koska sitten sä osut siihen. Noin. Ei sillä ajalla niin väli. Pääsinpä eroon siitäkin. Sitten tarkka ampuja. Suoritusmerkintä. Juju on se, että Myrillä on vaan puolet heiltistä. Häh? Myri etenee niin hitaasti. Kyllä hyvä, että tässä näin lähtökohtaisesti noita tulee vaan yhdestä suunnasta, niin... Tää vaan... Nyt uusi taktiikka. Hajota kaikki vaan mahdollisimman nopeasti, just sen takia. Että tää olisi mahdollisimman nopeasti ohitse. Se loppua on helppo, kun ei pääse sieltä läpi kuitenkaan. Tuota pakun takaa. Joo, kyllä tää nyt hoitu. Näyttää vahvasti siltä. Joo. Hoituu. Ja sitten tulee varmaan paras haaste tässä koko pelissä, mikä on tämä taistelupuunlottassa suoritusmerkintä puolilla helteillä. Mutta ylivoimaisesti pelin parhaassa boss battlessa, niin sillä nyt ei oo mitään väliä sinällänsä. Osuin suoraan kilpeen, tää on kyllä hyvä. Siis vaikka menis suoraan päin sitä kilpeä, niin siihen ne pystyy osumaan sen takia, jos ajoitus on oikea. Tosi tää alku nyt on vasta helppo tästä. Nyt se alkaa hyppele suoraan vaan joka paikka. Joo, mennäs takaspäin. Enpä syökkää päin vieläkään. Enpä hyökkää päin vieläkään, nähtävästi sä livistät. Nyt sä et livistä ja mä osun suhun tästä näin. Odotan liikettäsi. Aha, sitä liikettä ei käytännössä ollutkaan. Aha! No, peräs nyt se sun poikkihyppelys, pääsen osuus joskus. Muutenhan tässä nyt ei oteta mitään riskejä. Aha, nyt sä lähit sieltä. Ei olisi kannattanut. Osun osuman suhun saman tien. Aha, osunpa. Lähin väärään suuntaan. No, paikkoja tulee vielä. Kaksi iskuvaa vaaditaan, niin tuskinpä tässä niin kauan enää menee. Suoraan kilpeen. En osunut. Huono ajoitus. Huomasin tässä, kun tätä pelasin nyt ekaa kertaa HD:nä PS3:lla, niin jostain syystä siinäkin tuntui, että ajoitukset oli koko ajan pielessä. Tuntui, että PS2:lla osui vähän paremmin aina siihen suoraan kilpeen, mutta tässä ei niinkään. Oi. No. Ehin. Näin. Kestä kuin mies. Ja seuraava, vähintäänkin yhtä mielenkiintoinen välienselvittely Saan kanssa, kärsinyt merkittävää vahinkoa. Ja all you need is työntöhyökkäys taso 1 ja you're fine. Ja niin vaan mä tässä just tehdäkin. R1 pohjaa ja kolmio oikea nappi ja
Tää on hullu exploit tästä alusta loppuun. Ainoa harmi juttu siinä, että se saattaa lentää niin pitkälle, että mä en ehdi osu siihen, kun se pistää sen mustat magiat liikkeelle. Joten kannattaa pyytää vaan seinän vieressä tässä. Joo. Lakeri tuuri. Just noita. Et ehtinyt. Toi ärsyttävä, kun se saa on niinku maassa. Niin sitten pitää niinku... Sit tulee toi kolmioefekti. Mikä tulee vaan käytännössä polkkauksen yhteydessä. Se on vähän ärsyttävää. Ai se olikin siinä sitten. No, eipä siinä. Tossakin olisi aika haastanut, olisi kyllä kiva nähdä se. Kiinan aarrejahti. Mistä sitä lähtikään? Eikö tää lähtenyt pakun perästä muistaakseni? Seikkailu se alkaa vaunun takaa, kyllä vain. Ja se oli tuolla. Mennäänkö sinne siis? Turhia ajan tuhlailuita ei harrasteta, koska rakettikengät ovat ne jutut. Yleensä. Ja I'm here. No mitä? Laskinko väärin vai? No ootpas sä fancy, sanoisin. Milläs mä tapaan sut? En ehtinyt saa ajatella. Olisiko nolleen? No! Mä en sua karkuun! Joo, se oli siinä sitten taas. Nelosaksona haasteet siinä. Mitäs olisi vitonen? Tälläkin taas olla taas se saman verran. Eiku hetkinen. 2, 4, 5 taas. Silmälappu varma. Varkaus. Paras aika PS2:lla oli semmoinen kuin 0:30:19. Siispä. Sitä parantelemaan. Ja jujuhan on siinä. Katsotaan sitten, missä ollaan ensin. Aha, tossa. Maassa. En lähde tonne ylös. Ja pitää kuulla se ääniefekti siitä, että se huomaa, että mä oon hoitelemassa jotain apinoita. Aha, varjovoima on aika tehokas. Onko siellä apinoita? Kirotut saastaiset kädelliset! Niin toi ääniefekti sit tietää todellakin, että siellä on niitä apinoita. Noin, kuulin ääniefekti, sit voi aina siirtyä seuraavaan. 30.03. Paransin 16 sadasosalla omaa ennätystä. Seuraava hiipimishaaste. Varasta puuvelko huomaamatta aikaräänsällä. Tää on yksi nopeimmista haasteista, eli tää on kai nopein haaste tässä pelissä, mikä voi suorittaa, kun mulla ennätys on 7.89, alle 8 sekuntia. Eli muistaakseni tää hoituu siten, että varjomaailma taso 2 plus 1 villiloikka ja sit se on siinä. Joo. Miten niin mut havaittiin? Päästikö mä L1:stä pohjasta niinku vai liian aikaisessa vaiheessa tai jotain? Noi, nyt se sentään onnistui. L1:stä loppuun asti pohjassa. 9.68. Miten mä oon saanut ton alle 8 sekuntia? En yhtään tiedä miten. Venesota, tuhaa vihollisveneet aikarään sisällä. Paras aika PS2:lta. 41.64. Siitä sitten siis 4.64. Tämähän on yksi hauskimmista haasteista.
koska tällä laivalla pääsee vaan niin nopeasti. X:ää pohjaan ja R1:stä sitten käyttöön saman tien, kun siellä menee jo laivat. Täältä tuun. Teitä päin. Tästä tuli valmis. Tuli joo. Panssari läks. Tuli 2/6, seuraava siellä näen sut. Otan sut kohteekseni. Hyvä. Seuraava. Valmista tuli, valmis ampumaan. Runko on nyt paljas. Ja enää yksi jäljellä. On menossa sinne, minne sä oot menossa. 31.46. Oh! 10 sekunnilla hoidin tän paremmaksi nyt. Ai että. Viimeinen laiva pinnalla. 1005 laivaa uppoamatta, ei korjauksia. Tää on varmaan paras haaste tässä pelissä. Paljon menee tuossa? 17. Tää? Niin kai sitten. En lähde noita laivoja vastaan, noin on liian pahoja. Noin jotenkin ihan hulluja laivoja. Noin noilla purjeilla. Mä en upota niitä edes kahdella täyslaidallisellakaan oikeeseen osoitteeseen. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Kun ne ei millään niinku tuppaa tuhoutumaan. Otetaan jotain helpompia laivoja. Niinku tommonen. Pitää kiertää oikeeseen kulmaan. Ei, siellä onkin useampi kuin yksi. Elikkä se mitä tässä saa hyviä tuloksia on se, että ottaa aina vaan yhden laivan kerrallaan. Ja sitten tää homma toimii. Niinku tässä on kaksi. En mee. En lähe. Tää on täynnä laivoja. Totta kai tää vois vetää nopeasti silleen, että ottais vaan yhden kerralla 4 ja sitten hoitelis yhden vielä laivan päälle, mutta jos haluaa oikeasti hyviä tuloksia, sitten on tehtävä niin, että ottaa vaan tälleen näin yhden laivan kerrallaan. Sitten osuma suoraan perseeseen, joka epäonnistui hieman. Ai että sentään. En edes pystynyt väistämään. Ja toinen pitäisi olla se helpoin laiva tässä pelissä, ketä vastaan vedetään. Oho. Koitetaan väistää. Noin, mä jotenkin väistin sen. Ja mä saan kohta täydellisestä asennosta täydellisen osuman ihan kohta. Niinku näin. Joo, se on valmis, mennään hyökätään päälle jo. Mä tiedän, että se tuhoutu. Ei tommosesta satsista selviä enää kyllä mikään laiva. Tai no, paitsi ne, missä on ne tummemmat merirosmapurjeet. Ne tummimmat mahdolliset purjeet, niin ne laivat, ne on jotenkin ihan hulluja. Ees kaksi täyslaidollista perseeseen tai suoraan edestä, ei upota niitä. Ja mähän en ikinä upota laivoja. Vaan aina hyökkään kannelle, koska niissä saa sitä rahaa niin törkeen paljon. Ja hyökkäystaso 1 on tässä aika tehokas. No, ois jos sä tulisit. Hei, please. Osuisit nyt. Nää missä on näitä kissakapteenia, niin ne on aika pahoja. Sen takia, koska... Hyppää vaan. Jahas, veikkaus 350. 307. Mennään toiseen suuntaan. Siinä oli vain yksi 5 vasta. Toi on lähtökohtaisesti helppo laiva. Mut siellä on toinenkin. En lähde. Ja noi on noita pahimpia laivoja. En todellakaan lähde. No niin, siitä seuraava. Täydellinen osuma. Upea kuva! Jaa, 1 lähti. perä olisi just sen oikein kokoinen, että mitä suoritettaisiin tässä vähän pieni glitsin yritys. No joo, toi vaan ajan tuhlaamista oikeesti, jos tota vaan lähtee tosta yrittää. Sen tää koirakapteenilta pitäisi olla helppoa. Well, that escalated quickly. Pidikin! 229 siitä. Jaa, lähdetään taas toiseen suuntaan. Mitäs täältä mereeltä nyt löytyy? Yksi hyvä laiva. Okei. Okay. Ja taas täydellinen osuma. Mut noi violettipurjeiset on kyllä aika hyviä. Ollaan se hetki tässä näin ja kohta yrittää ampua.
Tää ampuu ihan kohta. Käännytään taas. Okei, niillä on kyllä ihan meidät tulilinjalle. Ne kyllä pasauttaa kohta ihan tuusan nuuskas meitin. On ne kyllä tyhmiä, kun eivät ampuneet. En kyllä tiedä, miksi eivät, mutta mä saan kohta täydellisen osuman tuosta suoraan edestä, joka meinaa sitä, että aha, ne kääntyi taas. Okei, hei, mä menen samaan suuntaan. Mä en muuten anna sulle tätä tilaisuutta. Oot sä kyllä tyhmä. Mä olin vielä tyhmä, että mä en ottanut täys laillista, mutta mä väistin sut onnistuneesti. Ai, se yrität kääntyä. Sä avaat mulle taas täydellisen sauman täydelliseen iskuun suoraan edestä. Se oli siinä. Joo. Tonnäki. Nyt kyllä suoritetaan pieni glitsi. No, tuus nyt tänne. Noni. Näin! You're dead. Mä en muuten ikinä koittanut sitä, että jos mä nyt nirhasin ton kapteenin ja sitten mä ampuisin sen laivan maihin, niin mitäs silloin tapahtuis? En tiedä, mutta mä tiedän sen aina, että kun mä meen kannelle tämän sen tilanteen jälkeen, niin jostain vaan lentää joku random jalokivi jostain. Ja ei tarvitse käydä mitään taistelua. Yli 400. Koska suuri timantti. 147. Vain yksi laiva, ei kun tuon on toinen. Otetaan, että ne häviää näköpiiristä. Ja noin saadaan vain yksi laiva vastaan. Ja otetaan täydellinen osuma. No ei ole täydellistä osumaa, mutta ne menivät ohitse. Joo, ei mitään mahdollisuutta. No ei itse asiassa oo oikeastaan paljonkaan. Mutta ideana näissä laivahaastehommissa ei lähtökohtaisesti oo se, että vedetään täysillä päin. Ja sitten koitetaan vaan heti ensimmäisen täyslaidallisen ampumisen jälkeen kääntää mahdollisimman nopeasti toiselle laidalle, niin että päästään ampumaan uudestaan. Ei vaan odotetaan kärsivällisesti, tehdään semmosia arvaamattomia liikkeitä ja sitten ammutaan just oikeassa kohdasta, just tolleen noin. Ja jätkä vetää ohi, koska minä itse kaasin niin nopeasti kuin mahdollista. Joo. Sieltä tulee kohta yksi täyslaidallinen. Joo, sieltä tuleekin jo. Joka meni ohi. Huhhuh. On siinä kyllä heikkoa meininkiä. Joten täältä tullaan. Yksi haitta tässä on aina, että tämä laiva kulkee niin hitaasti tuota kohti. Joo, mitä olisi hyppyhyökkäys taso 1? Tasan 4 iskua se on siinä. Mitäs sitten? Hehehehe. Näin, 4/5 jo. Mä taidan kelata ne laivarjoitus, koska mä nyt haluan tehdä tässä nyt kuitenkin hyvän tuloksen, niin taidan kelata ne laivareissut, joissa matka jatkuu sen 5 jälkeenkin, kun tästä hoidetaan vielä yksi. Otetaan, ei pysty vielä. Kierro suoraan sun eteen. Noin. Heikko osuma. Sekin kääntyy. Mähän kääntyy ennen sua. Ai ehinkö, tää menee kyllä tiukille. Ai että. Se pamauttaa kohta meitä. Joo, ammu ohi siitä vaan. Mä tuun täältä puolelta ja pamautan sun tuusan nuuskaks taas. Nonni, siinä on. Joo. Joten näin hoidetaan nämä laivahaasteet. Katsotaan, kuinka pitkälle mä tuun lopulta pääsemään. Näin.
Hirveä rahareikä. Elikkä 9 se päättyi, ja kun mä sanon, että se päättyi kesken kaiken, niin silloin se myöskin kävi näin. Elikkä olin hyökkäämässä laivan kannelle ja hyökkäsin sinne ja sitten ei vaan ohjain totellut ja kuolin. Elikkä ohjaaminen vika taas. Sanonpa näin. Entä sitten seuraava aarejahti peliin? Tämä piti aloittaa muistaakseni siltä yhdeltä kielekkeeltä. Ja missä se nyt sitten olikaan, niin ihme juttu nousi seisomaan sienikivelle. Epätoivon putous päättää kohtalosi ja sehän on tuolla noin muistaakseni. Joo, näkyy jo. Tuolla. Pois kiveltä merileijonat nukkuvat, eli teltan suuntaan. YKK-E-I-6-7. Noin, katso kohti pelon lippua. Tuolla noin. YKK-E-I-6-7-8-9-10. Hoidellaan näitä vartioita hieman. Ne näyttävät hieman pelottavilta. Sillä oli oikein arvoisin, mutta en nähtävästi enää välitä. Jotenka muistaakseni se oli johonkin tuohon suuntaan. Pois erakon veneestä. Kuin veden neito, vältä kuumuuden miekkaa. Kallolinna. Noin 4 askelta kohti köliä, joka katoksi hinattiin. No siis joo, tuolla noin. Ne. Ja jos varmasti haluat tuohon suuntaan YKK, ne viikkuu. Valmis! Se oli viimeinen näistä aarehaasteista. No varmaan kaikista helpoimmat tästä kaikista haasteista koko tässä pelissä. Viimeiseen jaksoon täällä on YKK, ne 5. 5 vikaa haastetta. Nämä on kaikki semivaikeita, mutta tämä eka on kyllä näistä kaikista helpoin omasta mielestäni. Elikkä tässä vaan tarvitsee rynkyttää R1:stä ja mä oon jo valmiina rynkyttämässä sitä. Ja sitä rynkytetään loppuun saakka ja aika nopeasti. Paikallaan voidaan seistä ihan huvikseen tässä vaikka kuinka pitkään, katsotaan kuinka pitkään. Ja milloin se nyt tekee ensimmäisen liikkeen? Se tekee nyt vasta ensimmäisen liikkeen. Aha. Siirrytään vähän tuonne päin. Kohta sitä tulee joku päähän, mutta ei tarvinnut, koska se ei ehtinyt. Ja R1:n rynkytys jatkuu yhä. Koko ajan kun vaan on R1 käynnissä, niin sillä kyllä pärjää. Mä hoitelen sut jo ennen kuin noi krukot ehtii tänne. Okei, sit yhtäkkiä karmelita pomppas tonne noin kauas, en tiedä mikä logiikka siinä oli. Mutta joo. Tähän otti osumaan, mutta ei se haittaa. Nyt ollaan jo täällä näin ja jatkuu vaan ja kato nyt tänne päin jo. Mähän tuhoan sut ennen kuin sä et ehdi tänne näin. Aha. Ja näin, 1.08.22. Parasin melkein 2 sekunnilla kaikkien aikojen ennätystä, niin tai no en tiedä kaikkien aikojen, mutta anti mennä seuraavaan ihan kohta. Seuraavaksi siis Tieraivo, jossa mun PS2-ennätys on peräti 50. Kun tässä nyt, no tää on taas näitä määrätehtäviä, niin jos näitä kikkailee tarpeeksi, niin tässä pystyy saamaan vaikka 100 helposti, mutta no en tiedä helposti, aikaa siinä kylläkin kuluu. Mut 16 on siis tässä nyt pitäisi hoitaa. Tässä tienraivossa, kun tää on täällä kolmostasolla, missä on tää hirveä hyppyri aina, niin ydinasia tässä haasteessa on olla kärsivällinen. Elikkä se, että ei mene noitten ammusten eteen siellä, vaan pysyttelee laitojen lähellä, kun koneet ajaa koko ajan keskellä. Ja sitten, kun tulee se paikka mennä rinnalle, niin sitten mennään rinnalle vasta. Niin kuin näin. Kun se paikka avautuu, niin se kannattaa käyttää aika nopeasti. Esimerkiksi tässä mä en millään olisi ehtinyt tonne, joten turha lähteä siihen perään ollenkaan menemään. Ja sitten tää hyppyri tässä voi vaan toivoa, että oi, niinku putosin ihan laakereille, niin siis tota tapahtuu harvoin.
taas vältin pikkusen. Niin nyt kiertää täältä ulkokautta ja... Ai että... Jotkut sanoo, että nämä autotehtävät on jotenkin vaikeita, mutta... Enpä nyt tiiä. Nyt en kyllä varmasti putoo laakerille. Täh, 2 kertaa putkea ja tää on kyllä ihme jo. Se on vasta 2/16. Totta kai mä voisin rymäyttää tän koko paikan palasiksi. Mahdollisimman nopeasti siinä kuluisi sitä helttiä tietysti aika paljon, kun nämä koneet osuis muhun vaan koko ajan. Mutta voihan se tehdä vähän tyylikkäämminkin. Ehtii vielä ampua uudestaan. Ja sitten tässä jos on liian hidas vauhti, niin sitten se osuu tuohon juttuun, mikä on tuossa. Ja sitten siitä saattaa lentää vaikka minne. Jotenka ei kannata lähteä yhtään hätiköimään tässä 5/16 vasta. Ja tässä on näitä myös näitä pahoja kaarteita, missä tota... Oho, suoraan päin pläsii. Noin. En ehtis millään. Se on kato kumma juttu, kun noi roboautot, noi koneet, niin ne kulkee tasasta vauhtia sekä ylä- että alamäkeen, ja niiden vauhti on näköjään niinku tuntuu olevan aina vakio, mutta tän auton luonnonlait on paljon niinku enemmän luonnonlakia, että jos mennään ylämäkeen, niin kiihtyvyys on selvästi vähäisempi joka tapauksessa oikeastaan. Ylijuttu on siis pysyä poissa keskustassa, nyt menee kyllä vähän sivuun. Ja näissä on oltava varovainen, ettei lennä veteen, koska siitä kuluu aina se yksi helppo pois, niin sanotusti. Mä vedän se tohon 16. Ja sitten katsotaan, että mihin mä pääsin lopulta tässä. Taitaa se 16 tulla täyteen aika nopeasti. Noin, sitten pysytään rinnalla. Eteen ei saa mennä, koska sit se on kyllä siinä. No niin, se on jo 17. Kelaillaan vähän. Ja lopulta mä parasin sitä mun omaa tulosta lukemaan 54. Ja sitten 96% enää 3 jäljellä. Ja mun taistelu tohtori Rämmää vastaan on myös aika helppo ja tulee menemään aika nopeasti. Tästä haasteesta mun PS2-ennätys on 46.73, eli alle 47 sekuntia. Jotenka tässäkin ideana on vaan pitää R1 pohjassa koko ajan ja olla mahdollisimman lähellä sitä tohtori M:ää tässä. Ihan sama vaikka se osuu, ei väliä. No niin. Pystellään lähellä. Aha, mitä ihmettä? Ei, nyt taitaa tulla uusi ennätys, jos mä onnistun jotenkin tässä. Oi että, 34.45, ui, että sentään 12 sekunnilla. Se ei ehtinyt tekee mitään. Mä ammuin sen niin tuusan nuuskaksi, se ei ehtinyt tekee mitään liikkeitä. Se ei ehtinyt aloittaa sen vihreitä säteilytystä, se ei ehtinyt pamauttaa sen pommeja tai mitään. Se oli siinä. Hoho. No tässä on pisin näistä kaikista haasteista. Tässä on myös toi aika. Mutta mun ennätys oli 5 minuuttia 44 sekuntia 91 sadasosaa. Tästä tulee kestää tosi kauan. Ja tässä ydinideana on kärsivällisyys jälleen kerran. Että ei lähde turhaan hätiköimään. Täällä on vaan kultakasoja. Ja sitten täällä ootellaan, ja sieltä tulee se pinnalle. Ja joo, ei tässä vielä mitään virheitä ole sattunut, jotenka... Juu, näyttää toimivan. On aika tyhjää, sanoisin. Näin pitkälle nyt on kyllä pakko vaihtaa. Tai ei se mitään. Viililoikka ja rakettikengät on
varoimataso kakkosen kanssa kyllä yhteensä niin ylivoimaisesti parhaat tehostimet tässä pelissä. Tähän mennessä on mennyt kyllä yllättävän hyvin. Mutta tässä vaatii taas kärsivällisyyttä. Otetaan ihan rauhassa. Ja tuohon suuntaan. Nyt on kyllä mennyt niin hyvin tähän mennessä, että eipäs lähetä mitään höntyilemään tässä. Koska sitä helttiä nyt kuitenkaan ei ole niin paljon. Kuin voisi kuvitella. Joo, nyt otetaan vähän. Just tää on sitä höntyilyä, mistä mä puhuin. Ei noin kannata oikeesti tehdä. Varsinkin tää toinen kerros. Ei, miksi sä teet näin? Noin, sä hävisit. Aikaa meni siinä hieman turhaa. Nyt... Hei. Toi on ihan turhaa. Eikä! Nyt hei, ihan rauhassa, ihan rauhassa. Tää meni niin hyvin. Joo, tämän jälkeen voit hyppää. Okei. Ja mun on näköjään pakko yrittää sitä. Ja mä feilasin sen. Oi, mä pääsin takas ylös. Uusi mahdollisuus. Et oo tosissas. You gotta be kidding me. Hetkinen. Miten mä pääsin sen noin nopeasti? Oi, että mä en ees ikinä tiennytkään, että pääsee noin nopeasti oikeesti läpi. Onks täällä helttiä? Anna helttiä. No ei sitten. Ja tässä on se kärsivällisyyden multihuipentuma. Tässä vaan ei saa varastaa. Ei edes tässä viimeisessä, vaikka mä muistan, että mä oon joskus varastanut tossa. Tossa olisi ehtinyt kyllä ihan helposti, mutta ei kannata lähteä tuohon hommaan. Eikö yhtään helttiä? Ei sitten. Toi oli se kaikista vaikein kohta. Kaikista vaikeimmat kohdat on itse asiassa ylitetty jo. Oi heltti. Kiitos. Yes. Näin ehdin. Ehdin tohonkin. Enpä se hekkään. Voisin ehkä voinut ehtiä. Ei nyt lähde kuitenkaan tohon. Riski hommaan, kun tota aikaa on kuitenkin noin paljon tuolla vielä mahdollista kuluttaa niin sanotusti. Ei kiinnosta, ei kiinnosta, aha. Ehkä toi olisi ollut vähän nopeampaa sitten kuitenkin. Tää musiikki on kyllä niin muistuu mieleen. Tääkin vaatii myös... Et sinne! Mitä se nyt sinne meni? En mä sinne kyllä tähdynny ollenkaan. Tääkin vaatii kärsivällisyys, koska tässä on mentämään just ja täsmälleen oikealle tai vasemmalle. Jos menee niinku vähän yläviistoon tässä, niin se törmää tohon juttuun. Ja taas villillä oikalla hoituu. Sä et voi tehdä tätä mulle. Noin. Tosta pääsee tonne alla asti. Näin. Ja sitten vaan tuplahyppyjä ajoitetusti. Ja tässä tää ajastus on mun päässä käytännössä, että missä vaiheessa pitää painaa X ja missä vaiheessa ei, että nää on niin kokeneita juttuja. Tässä odotat. Aha, okei. Tosi liitovarjolla tää kyllä hoituu. Ja sitten taas ollaan vähän kärsivällisiä tässä ensin. Toi toinen pamahtaa tuolta ja sitten tästä näin. Ja... No niin. Ja liuutaan tästä loppuun, ja edes puolet ajasta ei oo kulunut.
Hyvää työtä, isä. Joo, niin on. Tämä meni niin täydellisesti, että En voi kyllä muuta sanoa. 6.02, silti heikompi aika kuin mikä mulla oli. 5.44, eikö se oli? No niin, viimeinen taisteluaikaa vastaan. Tohtori M. kukistettaessa on oma tipponsa tästä ennätys PS2. Oli sellainen kuin 58.59, alle minuutti. Okei. Rakettikengät ja villiloikka, oikeesti ainoa mitä tarvii tässä. Tosin tässä kannattaa ottaa varvoima pois ja vaihtaa se varkaan reflekseen. Näytän miksi. Ei oo totta, se on nopea. Elikkä työntöhyökkäyksellä tää homma niin sanotusti hoituu. Se vaan kaatuu maahan ja sitten se voi pamauttaa siitä kököks. Mut nyt on sille varkaanrefleksille oikeesti tarvetta. Aha. Menipäs nopeasti sekin sitten. Ja aikaa näyttää olevan vallan mainiosti. Eikä paitaakaan kulunut vielä kauheasti. Jotenka tää on se kuitenkin se vaikein. Silti 10189, vaikka mä hoidin sen melkein täydellisesti, niin en millään pystynyt sit kuitenkaan ehtii siihen 59 sekuntia alle. Oho, mutta anna strofit tänne ja 100% siitä. Kiitoksia. Miten olisi platina? Odotan. Näin. Ja platina siitä päälle vielä. Tosi kunnia. Tämä oli Sly 3:n varashaaste Complination video. Joten näkemiin tältä erää ja se oli siinä. Loppas.